Moikka moi, Pepovi tässä. Oletko kyllästynyt siihen, että kun avaat nettisivun, se aukeaa väärään selaimeen? Tai kun lähdet avaamaan muuta tiedostoa, se avautuu ihan eri ohjelmaan kuin mihin halusit? Oletusohjelmien määrittäminen Windows 10 on suhteellisen simppeli ja siihen on muutama tapa. Katsotaan hieman näitä. Ensinnäkin täysin vakio-oletusohjelmat löydät asetuksista. Jos avaat käynnistä valikon, poimit täältä pienen mutterin kuvan. Sitten seikkailet täältä sopivaan paikkaan, joka muuten on Apps, eli sovellukset. Ja täältä sitten valitsemme Default Apps, eli oletussovellukset. Täältä voin hyvin helposti vaihtaa näitä muutamaa vakiosovellusta, mikä esimerkiksi on oletus sähköpostisovellukseni, musiikkisovellukseni, kuvien katselusovellus, videon toistosovellus sekä selaimeni. Napsautat vaan täältä sitä, mitä haluat muuttaa, ja saat listauksen, mitä voisit ottaa tilalle. Huomioi, että listauksessa näytetään vain tietokoneellesi asennettuja ohjelmia, joten esimerkiksi, jotta saisin VLC-mediasoittimen tänne näkyviin, minun pitää ensin asentaa se, ennen kuin menen tänne oletuksia vaihtamaan. Mutta tästä voin vaihtaa nämä oletukset. Tämä ei kuitenkaan koske kaikkea. Esimerkiksi, jos haluaisin nyt määrittää, missä PDF-tiedosto avautuu, tämä ei vielä täältä avaudu. Jos vieritän hieman alaspäin, löydän täältä kuitenkin näihinkin vaihtoehdot. Esimerkiksi Choose Default Applications by File Type, eli valitse oletussovellukset tiedostotyypin mukaan. Tämän valitsemalla saan listauksen kaikista tiedostotyypeistä, mihin on kiinnitetty jokin sovellus. Voin myös muuttaa niitä. Tämä listaus valitettavasti on kaikkea muuta kuin intuitiivinen ja helppo. Näytänkin tähän helpomman keinon. Esimerkiksi tässä suuntaan kansio, missä minulla on muutama PDF-tiedosto. Ja nyt jos tuplanapsautan PDF, se avautuu oletusohjelmassani, joten jos en pidä siitä. Napsautan kiiren kakkospainikkeella kyseistä sovellusta ja valitsen sitten Open With eli avaa sovelluksessa. Vaikka sovellus, missä haluaisin avata sen, näkyisi tässä listassa, en valitse sitä, vaan valitsen tästä Choose Another App, valitse toinen sovellus ja tästä listasta me teemme valinnan sitten. Nyt esimerkiksi näen, että PDF avautuu Edgessä, mutta haluaisin avautuvan sen tuolla Adoben Acrobat DC:ssä. Ruksaan täältä Always use this app to open PDF files, eli käytä aina tätä sovellusta PDF-tiedostojen avaamiseen, ja sitten vasta valitsen sovelluksen. Tämä ei tietysti koske vain PDF-ia missä tahansa tiedostossa. Jos tuplanapsautat tiedostoa ja se aukeaa väärään sovellukseen, voit tehdä tämän saman. Napautat sovellusta oikealla painikkeella, poimit tuolta tuon toisen sovelluksen kautta avaamisen, ja tässä ikkunassa ruksaa ensin, että käytä tätä aina, ja sitten vasta valitse sovellus. Sitten hyväksy OK:lla. Kas näin. Tämä sovellus, tai tämä dokumentti avautuu nyt Adobe Acrobatissa, niin kuin näemme. Ja vastaisuudessa kaikki PDF-t avautuvat suoraan Adobe Acrobatissa, niin kuin näemme, jos avaan täältä seuraavan tiedoston. Huomaan tässä myös, että tuo kuvake hieman muuttui näissä tiedostoissa, merkiksi siitä, että ne avautuvat nykyään toisessa sovelluksessa. Mutta tällä tavalla määrität oletussovellukset Windows 10, niin nämä vakiosovellukset, kun myös mihin tietty tiedosto avautuu Windows 10. Pepo kiittää ja kuittaa.